Täällä on joku eksynyt kanoottiäijä. Joku etelän vetelä. And I fell away again. Like a train in reverse. Automatka on alkanut. Cheers. Carrying the whole Kuljettajana Antti ja vänkärinä Tuukka. just rattling the whole way home. Have you fixed your eyes to the wind? Niin mainitsiko myös, että meillä on niinku täysin yksityislinja-auto tällä hetkellä? I'm a bit run down here at the moment. Let me think about it, babe. No niin. Tässä kävi niin, että tultiin tuohon Ritsemiin bussin päätepysäkille ja tuli tosiaan tämmönen pikku yllätys, että Toni oli tilannut meille jatkokyydin ei millään muulla kuin helikopterilla. Eli olisi tarkoitus jatkaa tästä ilmeisesti vielä 80 kilometriä matkaa helikopterilla. Me mennään selvittää toimistoon, että mitä on meininkiä. What was your name again? Matias. Matias. Yeah. Yes. Okei, Matias on tänään meidän pilotti, että Ville, get to the chopper. Yeah. Ette ikinä arvaa mitä. Siis leipäkivien paratiisi tästä meidän paratiisin mummilaaksosta. Meikä näyttää tälle taikatempo. No niin, ei ole käsissä mitään. Me kattaa niin alas katsomatta, me kattaa yhden kiveen tästä näin. Noin. Ja kattakaa. Täydellinen leipäkivi. Sopitte sen. No niin,
Vietetään taukoa. Mikäs tää Niemenkärjen nimi oli, muistatko? Ei harmainta aavista. Se on kartat. On kanaassa. Ei jaksa. Ei jaksa. Siinä on ainakin 5 metriä. Äärimmäinen siirtyminen tähän. Muutama kilometri, mutta tuuli on aika kova tuossa toisella puolella tätä Niemenkärkeä. Tekee aika paljon aaltoja. Oli vähän sellainen koskenlaskumeininki tuossa järvellä, että selvittiin nyt kuivana vielä. Tyypättiin tällä kyseisellä makuualustalla niin semmoista purjehommaa tuossa loppuvaiheessa vielä. Ja se toimii. Toimii todellakin. Meikä on perämiehenä siellä, pidän peräsintä ja Toni pitää purjetta pystyssä. Hyvin tultiin kilometrin matka, mutta tietysti tuulen suuntaan pääsee vaan. Että. Nyt tässä olisi semmonen 4 kilometrin ulappa, josta pitäisi päästä yli. Tai vaihtoehtona on kävellä tommosen tunturin ylitse. Joo. Niin vedetään tähän parkkiin ja odotetaan sopivia tuulia. Näin. No. Vesi tossa kiehuukin jo ja tonne pitäisi päästä vastarannalle jossain vaiheessa. Odotetaan laukaisuikkunaa. No niin Toni, mitä on tapahtumassa? No, nyt pistetään kelluntaliivit kunnolla päälle. Tässä on nyt tulossa niinku suurin avovesi, mitä on tämä ruuo koskaan. Saa ne muistuttaa, että vesi on avato kyllä. Tuolla keskellä tulee joku tilanne. Niin no, ei tuu. Nyt täällä tosiaan paistaa aurinko sitten ihan täysillä. Toivottavasti tämmönen keli jatkuu. Hyttyset heräs kanssa kyllä. Ihan jees. Kunhan tuuli säilyy tällaisena, niin me ollaan tyytyväisiä. Ja Allykin on tyytyväinen. Täällä on käytännössä nolla tuulet. Järvi niinku tyyntyy koko ajan vaan enemmän. Lämpötila on niinku lämmin, mutta niin, ehkä 15 astetta lämmin. Just semmonen sopivan lämmin, ettei oo hiki kuitenkaan. Niin kuin on Tonille jo monta kertaa sanonut, niin ihan niinku ois merellä. Että ei tää niinku mikään järvi oo. Tää kaikki rannat ja muut, niin nää ei niinku kyllä muistuta ainakaan mitään suomalaisia järviä. Tää menee kutoon. Tämmönen elämää suurempi posti. Nyt on niin HC. No one's gonna take me alive. The time has come to make things right.
just fight to survive. No one's gonna take me alive. The time has come to make things right. Huomio. Suoritimme juuri pienen peseytymisen. Tässä ennen vastenjaurea on tällainen vesikertymä, joka tulee sieltä isolta putoukselta ja kertyy tähän ja sitten se jatkuu hetken matkaa pohjoisen suuntaan ja sitten tulee vastenjaure. Sää on, täällä on varmaan auringossa 20 lämmintä ainakin ja tässä on taas tämmönen oma henkilökohtainen laguuni. Tuolla on taistelija Piirainen hakemassa meillä vähän juomavettä. Mä jään tänne. Ei tarvitse kysellä. No niin. Luontohetki. Olemme saapuneet Vastenjaurelle. Tää on aika iso järvi. Ja tää on ihan täysin tyyni. Täällä ei tuule niinku mihinkään suuntaan. Ei ole pilviä taivaalla. Ja täällä pitää olla tosi hiljaa. Vesi on aika kirkasta. Tässä on varmaan ehkä 3-4 metriä syvää ja niin kuin näette, niin pohja näkyy ihan selkeästi. Ja jos oikein tarkasti katsotte, niin saatatte nähdä meidän varjon tossa pohjaa vasten. Tää on aika jees. Läksin maita kulkemaan omilt mailta, mailta mieluilta. Läksin maita kulkemaan veräjiltä, näiltä veräjiltä. Vienan maille vieremään, kauniille kankalle kulkemaan. Kuljin korpi taipailla, alla auringon alenin. Rauha näillä rannoilla, vapaana vedet välkkyvät. Taivas rantaan talot piirtyy, taivaan äärellä vierellä vee. Synkät sakeni ylhistyivät, jyrkimmätkin vaarat. Kuulapalla usva vilve tutuiset, taivaan rantaan hiljaa kantautuu. Rauha näillä rannoilla, vapaana vedet välkkyvät. Taivas rantaan talot piirtyy, taivaan äärellä vierellä vee. Kuinka laajalti tää näkyy? Että onko tää niinku just tässä nyt vai onko tää niinku kuinka korkealla tää niinku on? En mä tiedä. Siis tää on niinku ihan käsittämättömän hieno. Miten sattukin? Eli me katsotaan revontulia täällä. Voimakas.
valoilmiö. Se niinku, ja tuo nopeus, millä se väreilee sille, ja tämä se on nyt niinku ihan koko taivaan laajuisella tässä päällä. Oltiin tosiaan telttaa pystyttämässä, ollaan tultu hyvän matkaa vastenjaureen ja nyt saatiin sitten tämmönen pikku kruunaus tälle päivälle. Tässä on tämmöset niinku oikein kunnon revontulet päällä. Eihän tästä videosta mitään selvää saa, mutta jos kuulee. Siis mä en oo eläessäni nähnyt näin isoja revontulia. En ikinä. Niin miten se tuli just nyt? Kylä hiljainen, kylän reitti hiljainen, kaivaa kylejä, kouluja katsoessa. Aika kultainen koulujen, viikot, vuodet vierähtäviä. Puolun sammaleiset sakeat, ahat metsiksi muuttuvat. Kylä hiljainen, kylän reitti hiljainen, kaivaa kylejä, kouluja katsoessa. teemme lähtöä. Vastenjaure on tyyni taas. Tuolla 7 kilometrin päässä alkaa Vuojatno joki, josta alkaa sitten semmonen Muumilaakso-osuus. Että niinku pahimmat selät on nyt sitten tämän jälkeen ylitetty. Kyllä. Ja sää on kyllä avovesimelonnalle ollut täydellinen tänään ja eilen. Ei oo paljon valittamista kyllä täällä Ruotsin Lapissa. Ei. Pallukin on melonta kunnossa. Tässä voikin tämmösen pienen esittelyn tehdä. Kaikki on hienosti sidottu. Taakka on varmistettu irtohihnoilla Kyllä, ja yritetty saada toi paino mahdollisimman tonne alas. ja keskelle. Niin. Eikä siinä mitään, allu kestää ihan hyvin. Pikkasen ollaan jouduttu tekemään tommosta tukisidontaa tohon noin, kun noin vähän irvistää noin reunaputket, mutta hyvin se kestää. Kiva allu. Hehe. Ollaan lähdössä Meloon koskea. Tuolta tultiin. Ja tässä tuolla on Ally rannassa. Ja sitten olisi tarkoitus kiertää tosta hitusen verran ja lähteä tota jokea myöten kohti näitä tyrskyjä täällä näin. Ja sieltä sitten lasketella alaspäin. No niin, vuorossa vähän koskimelontaa. Toivottavasti kamera ei kastu kamalasti, mutta Sisään. yritetään päästä tonne V-kirjaimeen. Vieläkin tiukempi. Joo.
Nyt näyttää hyvältä. Sitten valmiina vetää tonne. Joo. Otetaan jo pikkusen keulaa siinä. Pitää vaan vetoja tehdä. Joo. Ja päästään sit. On kunnolla vaan. Joo, ei nyt ollaan jo puolella. Ei mitään hätää. Joo. Tää vaan ihan rauhallisia vetoja. Joo, me tultiin tosi paljon tänne niinku sivuun. Hyvä kun tässä oikein pysähtyy tää vauhti. Niin. No, mutta ei se haittaa. Se tuli tosi hyvin. Joo. Pitää vaan tänne ankkaa tuossa. Siinä oli pari ihan hyvää aaltoa. Niin oli. Vai mennäänkö me vaan tästä tohon sisään tohon? Noniin. Ja vähän oikeelta. Joo. Ja tossa tuo iso mestari. Luonapuisto tuossa. No melkein suora linja tästä. Joo. Tääkö? Joo, hyvältä näyttää. Joo, tosi hyvä linja. Jättää suoraan vaan. Erittäin hyvä. Joo, pyörteitä. Nyt oikealle. Ui. Tapahtuu. Tän perän kanssa saa olla oikeesti tarkkana tossa noissa pyörteissä. Semmonen pikku koskipätkä. Eikä kuumottanut yhtään. Muuten me niinku jees, mutta nyt se tuo niinku tuo lopun ihmevetoa. Siis niinku, nyt mä haluan kuulla sun analyysin tästä tilanteesta. Että niinku, sä yritit ohjata meitä tohon suuntaan. Mä olin tehnyt jo sen ohjausliikkeen. Eli se oli niinku siis peräsimmälle. Joo. Joo. Mä olin tehnyt jo sen. Niin sen jälkeen, kun se kanootti kääntyi niinku pikkasen poikittain siihen virtaan nähden, niin se yhtäkkiä vetäisi niinku meidät johonkin tommoseen niinku pyörteeseen. No, mikä on meininki? Syötiin tässä just taimenta. Kyllä. Ja nyt on tulossa herkkusieni risotto siihen perään. Jep. Syödään ne ja sitten lähdetään pykittää näitä koskia. Tällainen aurinkoinen päivä niin ei haittaa niin paljon, jos mulahtaa. Näin. Kutjaurea kohti. Eli tuolta noin. Ja sinne niin, Vakkavuoren suuntaan. Way, way,
Hei hei! Hei hei! Arvaappa missä ollaan. Ritsenfjäll station. Kyllä. Och där finns Akka. The Great. Ja vuoja tättönä näkyy siellä ihan pienenä valkoisena kuohuna tuolla. Joo. Elikkä nyt jäi vuori vallattamatta ensi kertaa. Meni tuolla Kutjaurilla ja Vuojatäytmällä useita päiviä. Mutta tällä hetkellä turvallisesti Ritsemin tunturiasemalla. Ja nyt mennään Tynnyrisaunaan. Hejsan. Vi är här. Igen. Igen. Här med Fastön Jaure. Ja. Ja. Och kjolen Kirar. Hia. Ja. Och alltid har gick bra. Bra. Mycket bra. Mycket bra. Tonys rumpa säger hela tiden. Han har ont i magen. Men Ville kompar också. Bra. Ei tästä tämmönen video pitää nyt tulla.